Joo, eli semmonen juttu, ennen kuin lähdetään käymään tätä tuota Windows 10 läpi, niin itsekin koitin moneen kertaan hakea päivitystä ja aina vaan sanoa, että on ajan tasalla, on ajan tasalla. Sitten mä tuolta kaupasta Upgrade Advisor-ohjelman. Niin sitten kun sen jo läpi, niin kummasti rupesi Windows 10 päivitys löytyy. Eli kannattaa kokeilla, jos ei meinaa päivitystä näkyy. Eli tästä lähtee. Windows 10 on aloitusnäytöltä jo erinäköinen. On pikkusen saatu tämmöstä modernimpaa luukkia. Ja sama meinikin jatkuu täällä sovellusvalikon puolella, niin kuin asetuksissakin. Asetukset on nykyään tämän selkeästi jaoteltu, ihan niin kuin työpöytäversiossakin. Ja tota, tota, tota. Täältä kun vedetään, ilmoitusvalikko alas, niin täältä saadaan kunnon setti kaiken maailman säätöjä ja tuosta myös pääsee muuten asetuksiin. ja mukauttamista täältä pääsee näitä aloitus, aloitusnäyttöä. Täältä saa myös niin, kuin, niin sanotusti vanhaakin tyyliä tai sitten tämä uudemman mallin systeemit. Itse tykkään tästä ulkonäöstä aika paljon. Että tota, ollaan taas. Ollaan taas niin, kuin niin sanotusti nykyajassa. Ja tota, no kamera, kamerasovellus on taas muuttunut. Eli täältä löytyy manuaalisäädöt niin kuin ennenkin, mutta ulkonäkö on pikkusen erilainen. Ja sitten tähän video, videopuolelle on muuten tullut tota toi digitaalinen videon Eli se on hyvä homma. Sitten täällä, minkä mä huomasin ainakin nyt tämmöisellä pikasella, mähän, mullahan on tosiaan täällä ollut pari tuntia, Parisen tuntia tässä puhelimessa nyt tämä Windows 10, niin tota, odottakaa pieni hetki tuolta resurssien hallinta. Eli siis käytännössä niin kuin täältä pääsee tiedosto, tiedostoja selailee ja säätelee. Tuosta tykkään kyllä. Aina niin ja sitten tota, viestiosio. Viestiosio on, tota, se on nykyään Skypen kanssa synkattuna. Eli käytännössä kaikki, viestit sun muut menee samaan paikkaan, skypeviestit ja tekstiviestit ja muut. Mutta tota... Niin, onkohan tässä nyt sitten sen ihmeellisempiä nyt tähän väliin. Kyllä tuossa koitin, koitin, netistä vähän haeskella, että mitähän kaikkea uutta on. Mutta tota, onhan siis uusia ominaisuuksia vaikka kuinka paljon, mutta tässä nyt tämmöinen pikainen, Pikainen katsaus ylipäätään tähän ulkonäköön ja muuhunkin. Ai niin, ja sitten on vielä tää yksi. Kummasti tulee iPhone mieleen, mutta totot, ei siitä sen enempää. Joo, eli tässä tämmönen pikainen katsaus. Jos tulee muita ominaisuuksia mieleen, pistäkää kommentilla siihen alas. Mutta tästä itse asiassa kauppakin on muuttunut sen tosiaan unohdin. Tämmönen yksi pikkujuttu. Joo, eli kauppa on aikamoisen kanssa päivityksen käynyt läpi. Ihan hyvä. Kaiken kaikkiaan ihan modernin tuntunut. Vielä kun saatas enemmän niitä sovelluksia Windows, Windows puolelle. Ai niin, tämä Windows 10 muuten vaatii... Se yksi ihan selkeä raja oli, että pitää olla yksi gigatavu RAMia puhelimessa, että ylipäätään voi Windows 10 asentaa. Mutta ainakin tässä, tämähän on siis Lumia 635, eli ei mikään ruutinen laitos, niin tämä on kyllä toiminut ihan hyvin tämän kanssa, että ei ole mitään, ei ongelmia. Mutta joo, jos tulee muita ominaisuuksia mieleen, niin pistäkää kommentilla, ja nähdään seuraavan videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.